Ootko koskaan tunnenut, että opittavaa on ihan valtavasti, mutta aikaa aivan liian vähän? Ja sitä helposti ajattelee, että vika on itsessä, mutta hei, on todella todennäköistä, että ongelma ei ole sinussa, vaan tavoissa, joilla sun aivot on tottuneet oppimaan. Ja hyvä uutinen on se, että sä voit ihan kirjaimellisesti johdottaa sun aivosi uudelleen tehokkaammaksi. Mennäänpä tähän vähän syvemmälle. Miksi se oppiminen välillä tuntuu niin ylivoimaiselta? No, tälle kamppailulle on ihan tieteellinen syy. Ja mikä parasta, on olemassa myös tieteeseen perustuva tapa päästä sen yli. Avain tähän kaikkeen on neuroplastisuus. Se on siis sun aivojen kyky muuttua ja sopeutua. Tämä kumoaa sen vanhan myytin, että aikuisen aivot olisi jotenkin valmiit tai lukkoon lyödyt. Eivät ole. Sun aivosi on yllättävän muovautuvat, ja me voidaan hyödyntää tätä meidän oppimiskyvyn päivittämiseen. Jotta me voidaan ymmärtää se ratkaisu, meidän on ihan ensin tajutava, mistä ongelma kumpuaa. Ja kyse on pohjimmiltaan yhteensopimattomuudesta aivojemme alkuperäisen suunnittelun ja nykyajan vaatimusten välillä. Eli meidän aivot on viritetty selviytymiseen. Ne on loistavia käytännön tehtävissä, sosiaalisessa oppimisessa ja hahmojen tunnistamisessa, vaikkapa tiikerin naaman erottamisesta puskasta. Ja tämä sitten törmää modernin oppimisen vaatimuksiin, joissa on valtava määrä abstraktia tietoa, joka tuntuu usein täysin epäolennaiselta meidän päivittäisen elämän kannalta. No, tämän ristiriidan seurauksena me sitten kehitetään erilaisia selviytymiskeinoja, eli tehottomia opiskelustrategioita, joista tulee ajan myötä tosi syvään juurtuneita tapoja. Ja nyt tulee se juju. Kun me käytetään näitä tehottomia tapoja vuosia, neuroplastisuus itse asiassa vahvistaa niitä. Meidän aivoista tulee supertehokkaita tekemään vääriä asioita. Ne johdottavat itsensä uudelleen tekemään oppimisesta vaikeampaa. Ja siksi näistä tavoista on niin pirun vaikea päästä eroon. Ja tämä lause kiteyttää sen täydellisesti. Se meidän mukavuusalueemme on usein juuri se, mikä estää meitä edistymästä. Se, mikä tuntuu tutulta ja turvalliselta, ei siis ole sama asia kuin se, mikä on tehokasta. Okei, tarpeeksi ongelmista. Siirrytään nyt ratkaisuihin. On nimittäin olemassa periaatteita, jotka on linjassa sen kanssa, miten aivot ihan oikeasti toimivat. Ja ne muodostavat tehokkaan oppimisen perustan. Tässä on ne 4 perusperiaatetta. Ensinnäkin muisti on oire. Se ei ole joku kyky, vaan se on seuraus niistä prosesseista, joita sä käytät. Toiseksi, kognitiiviset prosessit on kaikkein tärkeimpiä. Ei ole mitään väliä, miltä sun muistiinpanot näyttää, tärkeintä on, mitä ajatuksia sulle herää siitä tiedosta. Kolmanneksi, integroiva ajattelu on ylivoimasta, ja viimeisenä, ponnistelu on hyvä asia. Kyllä, sen pitää tuntua vähän vaikealta. Se on merkki siitä, että aivosi tekevät töitä. Katsotaanpa tätä ihan käytännön esimerkin kautta. Pelkkä uudelleen lukeminen on passiivista ja vaatii tosi vähän ponnistelua. Se ei täytä yhtäkään tehokkaan oppimisen kriteeriä. Mutta kun sä yrität opettaa jonkun konseptin vaikka 10-vuotiaalle, sun on pakko aktiivisesti yhdistellä, yksinkertaistaa ja jäsentää sitä tietoa. Se on haastavaa, prosessikeskeistä ja äärimmäisen tehokasta. No miten me sitten pistetään vauhtia tähän neuroplastiseen muutokseen? Ei riitä, että me vaan yritetään ajatella eri tavalla. On olemassa ihan selkeät 8 ehtoa, jotka pitää täyttyä. Nämä 5 ensimmäistä on niitä aktiivisia prosesseja, jotka rakentuvat toistensa päälle. Kaikki alkaa intentiosta, sun on oltava tietoinen siitä, miten sä ajattelet. Sen jälkeen tulee intensiteetti, haasta itseäsi tarpeeksi. Sitten tuodaan mukaan vaihtelua, harjoitellaan säännöllisesti ja jatketaan sitä riittävän pitkään. Ajattele tätä vähän niin kuin saliohjelmana aivoille. Ja mikä tässä intensiteetissä on tosi tärkeää, on tämä niin sanottu lähikehityksen vyöhyke tai kuntakutrivyöhyke. Kasvun kannalta se paras piste on siellä, missä sä tunnet olevasi haastettu, mutta et kuitenkaan ihan ylivoimaisen tehtävän edessä. Jos se on liian helppoa, et opi. Jos se on liian vaikeaa, sä vaan turhaudut. Tavoitteena on siis pysyä juuri siinä mukavuusalueen reunalla. Mutta nämä 5 prosessia eivät toimi tyhjössä. Ne tarvitsevat vankan perustan. Ja nämä 3 viimeistä ehtoa ovat ne, joista ei voi eikä kannata tinkiä. Tunteet, uni ja liikunta. Ne luovat sen pohjan, joka tekee kaikesta muusta mahdollista. Kun sä saat sen ahaa-elämyksen tai tunteen, että asiat loksahtaa paikoilleen, sun aivosi vapauttaa dopamiinia. Tää hyvän olon hormoni ei ainoastaan motivoi sua jatkamaan, vaan se ihan kirjaimellisesti alentaa kynnystä sille neuroplastiselle muutokselle ja lisää sitä edistäviä kemikaaleja aivoissa. Uni on aivojensi ehdottoman välttämätön huolto- ja ylläpitotila.
Kun sä nukut, aivosi lujittavat päivän aikana opittuja asioita, siirtävät tietoa pitkäkestoiseen muistiin ja samalla karsivat pois turhia yhteyksiä. Eli jos sä laiminlyöt unta, sä laiminlyöt sun oppimista. Entäs liikunta sitten? Kuinka usein sitä tarvitaan, jotta aivojen terveys olisi optimaalinen? Tutkimusten mukaan se makein piste on 3–5 kertaa viikossa. Ja tässä on ihan tarkka resepti sen tavoitteen saavuttamiseksi. 30–45 minuuttia kerrallaan sellaisella kohtalaisen rasittavalla intensiteetillä. Tämä lisää suoraan BDNF-nimisen kemikaalin tuotantoa, joka on käytännössä kuin lannoitetta aivoille ja avaintekijä hermoratojen vahvistamisessa. Nyt saatat miettiä, että onko tällä kaikella joku ikäraja, että voinko mä olla liian vanha tähän. Katsotaanpa, mitä tutkimus sanoo. Tämä on todella rohkaisevaa. Ikä ei ole este merkittävälle parannukselle. Itse asiassa kypsyydestä ja elämän kokemuksesta voi olla jopa etua, kun yritetään ylläpitää sitä johdonmukaisuutta ja itsekuria, jota nämä ehdot vaativat. Ja tähän oikeastaan kiteytyy koko homman ydin. Meillä kaikilla on se kyky muuttua ja parantaa. Kyse ei ole meidän synnynnäisistä rajoista, vaan tietoisesta päätöksestä käyttää aivojamme tavalla, joka edistää kasvua. Joten, kun me nyt lopetellaan, mä haluan jättää sut miettimään tätä kysymystä. Kun nyt tiedät nämä periaatteet, mikä on se yksi pieni asia, jonka sä voisit muuttaa omassa oppimisprosessissasi jo tänään ja aloittaa sun aivojen uudelleen johdottamisen?